Morjesta vaan ja tervetuloa taas ohjelmaan, jonka nimi on Videosäkki. Minä olen Ville ja minä puran täällä teidän iloksenne videosäkkejä. Kyllä, viime jaksossa näimme, kun mä palasin näitä mun kesäreissulta ja näimme tässä ensimmäisen laatikon, mitä mulla oli tuota niin reissulta tuotavaa ja olihan siellä melkoista kamaa. Ja hei, kuulkaa, mulla on tässä seuraava säkki sitten. Tai no, laatikkohan tää on, mutta sanotaan sitä nyt säkiksi, niin se on yhdenmukainen tämän ohjelman kanssa. Jees. Joo, aletaan unboxaa. Ei mulla vissiin ollut mitään muuta sellainen tiedotetta. No sen verran mä voin tiedottaa, että hei, näittekö se ton hienon alkuanimaation? Nyt on Mad Mats on tehnyt vähän animaatio meikäläiselle, että nyt oikein tuotantoarvot kasvaa kyllä niin pirusti kyllä hei näiden mukana. Ja sitten mä ajattelin ohjelman loppuun pistää sen uusi ohjelmasegmentti, eli katsojien kommentti. Eli mä luen muutaman kommentin tuolta YouTube-kommenteista viime videosta, että tarkoitus on se niin kuin, enemmän, niin kuin, tai siis niin kuin, saada, että kirjoittakaa mulle kommentteja ja kysykää kysymyksiä, niin saadaan vähän tämmöistä, enemmän tämmöistä interaktioa sitten tämän ohjelman ja katsojien välillä. Ai niin joo, tännehän se piti heittää. Eli katso, nyt on laatikko avattu ja hei, kuulkaas, nyt on Unboxer-visio on parantunut. Se on nyt tällään. Ui. Mites näkyy? Noin, nyt on hyvä. Nyt on vissiin hyvä. No niin. Elikkä katsojat pyysi multa viime jaksossa, että niin jos sais vähän lähemmäs tätä Unboxer-visioa tai tätä toista kameraa, niin olisi parempi. No, toivottavasti tää on vähän parempi sitten. Eli kyseessä on Finkinon Columbias Tristar-julkaisu. Tunnelirota. Tämähän näyttää tosi rajulta tää kansi kyllä. Ui, kattokaas nyt mitkä muskelit ja mitkä helikopterit ja räjähdykset. Meillähän on aina ollut tällainen trash-videoporukalla tai kavereiden kanssa. Trash-videoporukan kanssa niin aina tää tämmönen debaatti, että mikä on hyvä videon kansi. No, siinä on muutama elementti. Siinä on helikopteri, räjähdys, mies aseen kanssa ja vähäpukainen nainen. Tämä täyttää melkeinpä kaikki nämä kriteerit, joskaan yksi näistä naisista ei ole vähän pukeinen, mutta kieltämättä niin tässä on helikopteriräjähdys ja mies pistoolin kanssa, mies aseen kanssa. Okei, tämä ehkä ei ole ihan niin hyvä kuin mitä voisi olla, nimittäin sen pitäisi olla paljon isompi ase, mutta niin kuin, eiköhän tämä menettele. Ja tässä on jännä se, että tämähän on aika verrattain uusi filmi, tämä on 1990 vuonna tehty, eli tää ei oo ihan niinku näitä kasarikeloja. Mikäs täällä on joku viesti? Ok, pientä poikkiraitaa kuvassa, ainakin JVC:llä tarkastettu. No, mä en kyllä huomannut, että tässä olisi ollut mitään isompaa häiriöä kuvassa. Mä oon siis tän kaapannut kyllä jo. Mutta siis nää voi olla justiin nää BuzzFeedin kasetit, justiin nää 90-luvun nauhat, niin ne voi olla oikeasti paljon paskemmanlaatuisia kuin satana 80-luvun alussa tehdyt kasetit, että siinä mielessä pitäkää varanne. Joo, mutta hienon näköinen kansi, toivottavasti on hyvä filmi, en ole kattonut. Tässä ei ole ketään tuttuja tekijöitä kyllä, harmi kyllä, mutta Battle Rats, tämä tarvii jossain vaiheessa katsoa ja sitten Video Talkissa sitten. Se on se mun englanninkielinen kanava, minkä mä oon tässä vähän nauhoitellut, niin tarvii siinä ehkä käsitellä sitten, jos siinä on jotain, mitä käsitellä. Mutta ui, kosto, ai saatana, tää oli kovaa perhana kamaa kyllä. Kuoleman ympyrä seuraa häntä kaikille. No, tää kyllä pitää täsmälleen totta, koska tää oli niin sekopäinen filippiläinen action-filmi, että niinku tää on ehdotonta kamaa kyllä. Varsinkin meikäläisille, siis mä tykkään nimenomaan tämmöisistä leffoista. Tässä ei ollut päätä eikä häntä. Ja siis mun oli pakko heti katsoa, kun mä sain muuten Mikalta. Mika ei tajunnut, minkälaisen kultakimpaleen hän menetti kyllä tässä. Mutta tässä oli kyllä niinku säpinää heti alusta lähtien. Tässä on ihmeellinen juoni, että tässä on niinku tää äijä. Saapuu tämmöiseen pikkukylään, se saapuu ilmeisesti
se on perinnökseen jonkun kämpä. Se menee sinne kämppään tutustua ja sitten sitä luullaan ihan toiseksi mieheksi. Sitä luullaan satteeksi äijäksi, joka on kavaltanut tai haastanut oikeuteen tämän paikallisen rikollisbossi tai ja tappanut sen pojan jotain. Ja sitten koko tämän leffan ajan tätä väärää äijää yritetään tappaa. Mutta onneksi tämäkin on niin kuin ilmeisesti joku armeijan erikoismies, koska niin kuin se kyllä tappaa paljon jengiä, eikä sitä paljon niin kuin päätä pakota vai niin kuin murhata kymmeniä ihmisiä. Niin kuin sarja tuli asein ja millä kaikella. Ja sitten käy ilmi, että niin kuin tämä mies on ilmeisesti, tämä viaton mies on ilmeisesti töissä Yhdysvaltain armeijalla, koska hän lopussa ottaa niin kuin kokeellisen laaseraseen, tai semmoinen rakettilaaserase, ottaa sen esijalkaa ammuskeleen pahiksi. Että niin kuin, tämä kaikki saattaa kuulostaa tosi sekopäiseltä, mutta mä voin vakuuttaa, että sitä se totta piru vies onkin kyllä. Että ehdottomasti suosittelen Kostoa aivan kaikille ihmisille maailmassa. Jos ei Kostoa halua katsoa, niin on kyllä päässä pahasti jotain vikaa. Saatana, vittu, että vittu hyvä saatana, vittu. Brrkölö. Ja nyt me ollaan vasta päästy alkaen. Nyt tulee äkkiä perheen piltit pois kuvaruunun äärestä, sillä nytten tulee striptease mestaruuskisat. Ui, siinä on muuten hyvä. Hyvät, hienot noi verhot tuolla taustalla. Siis tommonen hieno tommonen, no miksei, siis tommonen rullaverho. Ja siis aurinkolasku on tuolla niinku näkyy. Toi on vähän tyhmästi edestä tää nainen tässä, mutta niin kuin mun mielestä niin kuin tosi hieno niin kuin sellainen rajaus tässä kuvassa kyllä on. Eli nyt se on tullut. Tosi hauska seksi-iloittelu. No, mun mielestä striptease-mestarukisat ei välttämättä kuulostaisi tosi hauskalta seksi-iloittelulta, mutta ilmeisesti Tamlain KY ja Visa Mäkinen on ilmeisesti tämän videon takana. Ilmeisesti heidän mielestään tämä on jotenkin kovin hassu hauska. Kotimainen striptease-mestaruus on hauska juttu. Katso, miten vaikea on järjestää striptease-kisat. Ja vieläkin vaikeampaa on stripata. Niin vaikea, että koko touhusta tulee väkisinkin tosi hauska juttu. Siis ota ja katso. Striptease-mestaruutta on tavoittelemassa muun muassa Kirsti Lahdesta, Ulla Tampereelta, Leena Hyvinkäältä ja Kati Oulusta. Katso keitä muita kielletty lapsulta. Tamline Production. Ui, jui, nyt oli kyllä niin kova myyntipitchi, että niin kun, kyllä nytten kelpaa. Täällä on joku tämmönen Kino Channelin kasetti sisällä ja K16 tarrat. Ja muistaakseni nuori Jope Ruonansuukin tässä taisi esiintyä. Siis mä en ole vielä valitettavasti ehtinyt katsoa tätä kultakimpaletta, mutta se täytyy mitä nopeammin kyllä sen parempi järjestää, koska niin kuin tässä on aivan varma voittaja kyllä, takuu varma voittaja, striptiisin mestaruuskise. Ja tämä on pitkään ollut mulla hakusessa, jostain syystä tämä on todella harvinainen kasetti, ja sitten lopulta sain sen tuolta Lukalta, taisin ostaa tuolta harvinaisten VHS ja Beta Laserdisc filmien myyntipalstalta. Se on muuten semmoinen, mä ärsyttää aina toistaa tämä palstan nimi tässä videolla, koska se on niin saatana hankala. Harvinaisten VHS, beta ja laserdiskien myyntipalsta. Niin kun, ei sitä kukaan ei jaksa tosiaan toista. Mutta sieltä lopulta sai, ja mitä mä en maksoin tästä varmaan 20 vai 30 euroa, koska niin kun, totta kai, tämä on varmasti joka sentin arvoinen, että niin kun, ei, siitä ei ole kysettä. Sitten, oi, nyt puhutaan asiaa, ja vittu, kattokaa, se on Videotape Center, eli Videotape Centerin mustakantisia julkaisuja, no piru vieköön. Nämä ei ole mitään semmosia, mitä tulee vaivaksi asti joka päivä kirppiksellä vastaan, ja kuten huomaatte, tässä on Betamax-nauha kyseessä, ja Tidal Shoot lukee tässä kasetissa, Betamax-kasetissa, vaikka tämä on ilmeisesti Tidal Shot, eli niinku semmoinen niinku mestaruusottelu, niin tässä on siitä kyse. Pääosissa on Tony Curtis ja Richard Gabori, kuka se on, en tiedä. Tony Curtis on tietysti tuttu, se on ollut paljon filmeissä.
Mutta niin kuin, itse elokuvaa en kyllä ole valitettavasti nähnyt. Ja tämä kyllä voi olla semmonen, mikä ei nyt ihan äkkiä kyllä ehkä ole niin kuin katsomislistalla, mutta hei, kuka ties, tämä voi olla hyvä. Hän omistaa maailmanmestaren, joka on hänellä enemmän arvoinen kuolleena kuin elävänä. Fantastisen jännittävä thrilleri, joka kertoo Frank Renzettistä, Tony Curtis, joka lainaa 5 miljoonaa dollaria mafialta. Tämä on varmaan ollut niin kuin joku ihan oikea sana ennen vanhaan tai jotain. Mikähän tämän mafia-sanan taustalla on, koska niin kuin mafia, sitä näkee paljon näissä vanhoissa videokaseteissa, että puhutaan niin kuin ei mafiasta, vaan maffiasta. Eli onko tämä niin kuin joku vanhankantainen sana, ja se on niin kuin joskus 80-luvulla se on sitten muutettu Suomen sanakirjaan sitten, että niin kuin se on mafia, ei maffia. No, anyway, jos Frank ei maksa takaisin rahoja heti ottelun jälkeen, niin hänet tapetaan. Elokuva, jonka tapahtumat keskittyvät nyrkkeilyn piiriin. Tony Curtis näyttelee tämän korkealuokkaisen elokuvan pääosaa. Mutta joo, siinä on Videotape Centerin musta kantista, että Django mulla oli ja Manna ja ennestää. Oliko se mulla mitään muuta? Ei taida olla, oliko? No, kai mulla voi olla, tai sitten ei. Mutta niinku, ei kun Tartsan, juu, Tartsan se, Tartsan ja Kultainen Aare. Mutta niinku nää on semmosia kasetteja kyllä, että niitä on pirun vaikea saada, että nyt ei välttämättä puhuta mistään niinku ehkä maailman parhaista ja merkittävistä elokuvista, mutta niinku erittäin harvinaisista kasetista. Ja ui, melkein tää on. Tämä olisi kyllä supersäkki kamaa, tämä Macabre, mutta mä oon mun mielestä käsitellyt tämän jo varmaan pariinkin kertaa supersäkissä, mutta ei nyt jaksa enempää käsitellä supersäkissä, koska tämä on nimenomaan se leikkaamaton versio Macabresta. Mullahan löytyy. Multa löytyy Macaberia juttua siis. Jos vaan niin kuin hermot kestää, niin täältä löytyy Macabro. Oho. Niin, mutta niinku tää tosiaan, tää beta-versio, minkä saiks mä tän Mikalta? Taisin saada, joo. Hieno juttu. Niin, mutta niinku näissä on vissi ero näissä kaseteissa, eli tää leikattu versio on Videotimein kasetti, mutta tää leikkaamaton versio on sitten ilmeisesti Filmex, ja no tässä mulla ei ainakaan ole mitään etikettiä, että niinku näin se on. Mutta niinku tästä on tosi vähän leikattu, että niinku ottaen huomioon kuinka niin kuin matalaotsainen ja nihilistinen filmi kyseessä on, niin tästä oli muistaakseni leikattu vaan sitä alkukohtauksia, sitä onnettomuutta, että irtopäät jääkaapissa ja sen semmoista niin kuin on kummassakin versiossa tallessa kai. Mä heitän nyt ihan ulkomuistista tätä juttua, että niin kuin voi olla, että mä jopa sekoitan niin kuin mikä leffa tää on, mutta anyway, Macabre on myös saatavilla Future-filmin DVD-levynä, että tuota no niin. Ja se on leikkaamaton versio, että jos kiinnostaa Macabre noin niin kuin italialaisena kauhukamp klassikkoelokuvana, vittu mä en yhtään muista mitä tässä tapahtuu. Siis mun mielestä joku nussi ruumista ja sillä on irtopää jääkaapissa jossain vaiheessa ja niin poispäin, mutta niin kuin, muistaakseni tää oli aika semmonen twisted leffa kyllä. Että jos tää yhtään kuulosti kiinnostavalta, niin kyllä mun mielestä niin kuin on helposti saatavilla tää Future-filmin levy sitten, että sitä metsästä. Oi, Macabre. No sitten hei, vittu, tässä on, nyt on kovaa kamaa, vittu, Death Race 2000, eli, Warner Home Video, Death Race 2000, ja kuten huomaatte, täällä on Betamax-nauha sisällä alkuperäisessä Warner Home videon molokansissa. Kalmar Rally 2000 lukee hienosti. Ja tän mä sain Mikalta. Me tehtiin, kuulkaa, vaihtokauppa. Mika sai multa tän VHS:n ja mä sain tilalle tän Betamaxin. Tietysti mä sain muitakin siinä välissä, kyllä. Mä sain vitusti leffoja siinä välissä. Mutta nyt joku varmaan siellä kotikatsomassa ihmettä, mitä vittua sä oot mennyt tekemään? Are you fucking crazy? Onko sä vittu mielenvikainen? Niin kun siis se VHS on ehkä yksi varmaan harvinaisimmista VHSistä, mitä löytyy Suomesta, koska sitä ei ole
Se on ainoa VHS-kappale, mitä Suomen keräilijät tietävät, mutta sinne se lähti Tervolaan nyt, mikä on mun bolseja pustannut siitä vaikka kuinka kauan. Mutta mä en ajattele, että antaa mennä, koska se mies kerää VHS. Ja mulla periaatteessa ei ole niin väliä niin kuin tällä formaatilla. Ja siis anyways, siitä VHS-kappaleista on revitty ne etiketit irti. Se on ihan normaali käytäntö, koska niitä on... Tiedätkö, niin on myyty tyhjinä kasetteina vuokraamossa. Niin no tässä nyt sentään on sitten niin etiketikin tallella sitten. Ja kun mä oon sen kerran kaapannut, Super VHS:llä kaapannut, niin mä en tuskin ikinä tuu pyörittämään sitä videonauhurissa. Mä toki en ole mikään dumbass, ettenkö mä ymmärtäis sitä arvoa. Mutta niin kuin, siis samalta tää hyllysä näyttää ja kuitenkin, että ei kaikki ole kasetista kiinni, että kannattaa pistää kasetteja kiertoon, niin kuin siis, että ne muutkin saavat niistä nauttia sitten, ja kenties sitten myöhemmin saan ehkäpä, mikä vähän lupaili jotain toistakin säkkiä lähettää jossain vaiheessa postissa sitten, että kenties se avataan tässä tuota pikaa tässä ohjelmassa. Mutta tämmönen oli Death Race 2000 keissi sitten, mitä menin tekemään. Antakaa, mitä mietteitä teillä on siitä. Haukkukaa vaan, jos haluat. Saa haukkua. Kaikkihan me tässä, jotka tätä harrastavat, ovat vähän pimeitä. No niin, sitten meillä on Kalsor Video Alcatraz. Katsokaa, kuinka hieno kansi. Siinä on Telly Savalaskin on maalattu tähän kanteen tällä hienosti. Nämä on näitä Kalsor Video, näitä tämmöisiä ihmeellisiä punakantisia viritelmiä, että niinku... Tässähän on monta hyvää filmiä on tässä sarjasta julkaistu, niin kuin puhun nyt esimerkiksi Haudan takaa tai Taistelu avaruudessa. Mä en tiedä mitään tästä leffasta, paitsi sen, että tämä on betakasetti. Tää tuli kans Mikalta, niin ilmankos Mika halusi mulle myrkyttää kaikki nämä Betamax-nauhat. Se on säkeli, se on kyllä ovela dude. Mutta niin kuin sanottu, mulla ei ole niin väliä, koska mulla on toimiva Betamax-nauhuri ja mä kaappaan aivan kaikki VHS:t, ne on sitten kovalevyllä ja mä en tule todennäköisesti ikinä pistämään enää niin kuin nauhuriin sitä kasettia sisään sen jälkeen, kun se on kerran kunnolla kaapattu, niin siinä mielessä sillä ei ole sillä mulle väliä. Mutta joo, tässä on kyllä kyseessä tämmönen joku Telly Savolaisen vankilaleffa. Michael Beckikin siinä näyttelee sitten maailman tunnetuimmasta pahamaineista Alcatrazin valkiosta kertova tarinan ensimmäinen osa. Ensimmäinen osa, ei vittu, onks tää joku TV-sarja. Oi. No, en tiedä. Semmonen Alcatraz, mutta niin kuin täytyy kyllä myöntää, että ihan hienot kannet tässä kyllä on. Minun mielestä. Sitten meillä on tässä vähän ulkomaista herkkua. Kyllä, Zombie Flesh Eaters. Tämä on elokuva, mikä ei todellakaan kaipaile sen kummempia selittelyjä. Tässähän on kyseessä Lucio Fulcin vain paras elokuva, Zombie Flesh Eaters. Ja kyseessähän on ulkomainen julkaisu, eli UKX-julkaisu. Ja miksi mulla näitä on kaksi? No, tää selittää jotain, tää pieni tarra tässä, tää punainen tarra. Strong Uncut Version on tässä, eli leikkaamaton versio, ja sitten mulla on tässä leikattu ensimmäinen julkaisu. Eli tässähän on tarinana se, että tämä julkaisija VIPCO, eli Video Instant Programming Corporation tai jotain, julkaisi tämän hienon elokuvan Englannissa alun perin leikattuna. Tässä on samat leikkaukset kuin mitä BBFC määräsi tähän englantilaiseen teatteriprinttiin. Eli oliko sitä nyt joku vähän vajaa pari minuuttia saksittu. Eli lähes kaikki tämä purasut ja vähänkin veriset kohtaukset on kyllä naksittu tästä pois. Ja sitten vuotta myöhemmin, vuonna 1981, he sitten jostain syystä päättivät julkaista myös Strong Uncut-versionin, koska ilmeisesti Englannissa alkoi tämä tämmöinen väkivaltavideobuumi ja niin julkaisijat halusi mitä kovempaa kamaa niin videomarkkinoille ja se niin myi tosi hyvin. Ja Zombie Flesh Eaters ei todellakaan ole poikkeus ja itse asiassa tämä on kyllä niin yksi legendaarisimmista näistä niin sanotuista
Video Nasty, VC, Vod, ei, mikä se on se? No anyways, nämä Prosecuted Films, 39 porukkaa, eli siis tämä Strong Uncut-versio joutui sitten Britanniassa prosecuted, eli siis niin kuin joutui syytettyjen listalle, eli siis se oli rikollista levittää tätä elokuvaa leikkaamattomassa muodossa. Niin kuin kuvitelkaa, minkälainen vitun valtio, niin kuin, siis tämä on elokuva, että niin kuin, come on, tämä on elokuva. Tämä on, niin kuin, miten voi olla rikollista levittää, kuitenkin nämä on kuitenkin fiktiivisiä elokuvia, näissä ei ole ketään oikeasti satutettu niin kuin näissä elokuvissa, niin siitä huolimatta niin kuin tämmöinen fasistinen, brittiläinen Thatcherin hallinto niin kuin katsoi tarpeelliseksi niin kuin oikein syyttää viattomia elokuvaraukkoja. Mutta joo, tämä tosiaan ilmeisesti tämä Strong Uncut-versio, mikä on niin kuin, tämä on ollut muuten mun hyllyssä, niin kuin, tämä on ollut varmaan 90-luvulta lähtien. Tämä oli silloin kova juttu, kun sai tämän leikkaamattoman version. Peru viekö, tämä oli hieno. Mutta niin kuin, mua harmittaa, että mä oon aikoinaan korvannut nämä kannet tämmöisellä tylsällä Dexa suomalaisella kannilla, koska mä muistan, kun tässä oli alun perin semmoitteet kannet niin kuin tosi isot molokannet, niin kuin siis varmaan paljon isommat, mitä tässä oli. Ja ne haisi ihan homeille, niin kuin siis ihan semmoiselle kellarihomeille. Ja mä muistan, mä myin silloin noita meidän trash-videofilmejä videokasetilla, ja mä, kellekähän mä sen lähetin, Lahteen jollekin tytölle mä lähetin sen, ja sitten se laittoi kirjeenä silloin aikaa, ei ollut vielä kuule noita sähköposteja, ainakaan kaikilla, niin lähetti, että Ville, asutko siinä perunakellarissa, että miksi tää kasetti haisee? Mutta joo, siis mua harmittaa, olin tyhmä silloin pienen, että olisin halunnut, että mulla olisi vieläkin nämä perunakellarilla haisevat kannet. Tämä on ollut siis tosiaan 90-luvulta lähtien hyllyssä tämä Strong Uncut. Ja nyt tämä vasta tuolta ostin harvinaisten leffojen myyntipalstolta Mikolta ostin sitten tämän leikatun version sitten. Ja tästähän huomaatte, mitä eroa näissä on. Tässä on tämmöiset sinertävät etiketit tässä leikatussa versiossa, ja leikkaamattomassa versiossa on sitten tämmöiset valkoiset etiketit. Mulla ei ole mitään syytä epäillä jompaa kumpaa näistä kopiokasetissa, koska näissä on hologrammi on tässä leikkaamatossa, ja tässäkin hologrammit tai tommoset tarrat on tossa, että eiköhän nää ihan ehtaa kamaa. Ja kummakin pyörii vielä tänäkin päivänä erittäin hyvin. Mä kaappasin nää justiin tossa oikein Super VHS:llä peräkanaa sitten, niin saadaan kunnon laadulla sitten nämäkin talteen. Joo, jos ette ole ikinä nähnyt Zombie Flesh Eatersia, niin suosittelen ehdottomasti hankkimaan sen hyllyynne, koska se on hyvä zombileffa ja se on klassikko, ja tää löytyy jokseenkin semi-helposti ainakin toistaiseksi vielä suomalaisena DVD:nä. Se on Another World, onko se Firefoxia vai mitä sarjaa se on, niin se on niissä julkaistu, että niin kuin, se on ehdottomasti semmoinen, mikä kannattaa hommata se DVD ainakin talteen ja katsoa, koska kyseessä on erittäin, erittäin loistava elokuva. Kissa-ihmiset! Ui, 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 tää tuli Mikalta, eli Betamax-versio kissa-ihmisistä. Ei pissa-ihmiset, vaan kissa-ihmiset. Tää on eli alkuperäinen RKO-elokuva vuodelta, onks tää nyt 40 jotain, ja tästähän on tehty remake. Tää on toi Paul Schraderin remake, missä näyttelee Malcolm McDowell, missä on erinomaiset Giorgio Moroderin musiikit. Mutta täytyy kyllä sanoa, että mä en ole ikinä nähnyt tätä alkuperäistä Cat Peoplea. Tässä on muuten on hieno kansi kyllä. Tässä on tämmöistä vanhan elokuvan patinaa, niin kuin kuten kuvasta näette. Että mahtava. Täytyy tämä katsella. Suositelkaa. Kai siellä on katsomassa kaikki on tuollaiset klassikot nähnyt. Ja sitten tämä herkkupala tuli Rutger Hauerin Mr. Stitch. Tämä on kauppiaskasetti. Ja vai oliko tämä kauppias kasetti? No, en mä muista. Mutta tämän mä sain sitten Arsilta, kun mä olin
mä puhuin sille Rutger Hauerista, mä sanoin, että, vai sanoinko mä, en mä edes muista, se varmaan ehkä luki mun ajatukset, että Ville voisi kiinnostaa Rutger Hauerin Mr. Stitch. Ja kyllä se on ihan totta, Ville kiinnostaa tää, mutta mä en ole valitettavasti, mun oli tarkoitus katsoa tää ennen tätä lähetystä tai tätä ohjelmaa, niin piti katsoa tää, mutta niin valitettavasti en ole kerennyt katsoa Mr. Stitchia, joten en pysty kommentoimaan tätä elokuvaa, mutta siis Egmont-filmin pienikoppainen vuokrakasetti, varmaan vuodelta 95 tai 96, että ei nyt voi sillain sanoa, että mikä älyttömän harvina, mutta ei tätä kyllä, ei näitä tämmösiä, ei näitä yleensä liiku, että niin kuin, ei se syyttä ole. Ei voi sanoa, että kun olisi mikään riesakasetti. Ui, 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 mikäs se siellä, niin vittu. Ui, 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 Chuck Norris Hellbound. Helvetin boundi, kyllä. Tää on kauppiaskasetti, ja tiedättekö mikä on parasta? Tää on leikkaamaton versio, tää tota kauppiaskasetilla. Eli siis tätähän on varmaan minuutti pari on saksetty niitä, kun tää vetää tää seitä, niin vetää sydämen rinnasta ulos, ja sen semmoista kaikkein hauskaa oli saksikko tästä, että tässä on kyllä, niin kuin, jos haluaa katsella Hellboundia, niin tässä on kyllä kasetti, mikä kannattaa katsoa. Mutta tietysti, jos ei välttämättä halua katsoa sitä kasetilta, aina on vaihtoehtona suomalainen DVD. Kyllä, tämä on jostain syystä julkaistu Men of Actioni DVD:nä. Tämähän on hieno julkaisu. Tämä on harvinainen julkaisu, kyllä. Vaikka ei tämä sen kummempi ole kuin tämä VHS, koska tämä on 4:3 kuvalla ja tämä on myös leikkaamaton versio tää DVD. Mutta niin kun, tää voi olla hankala kyllä löytää tää Hellbound, mutta niin on kyllä, niin on pirulauta kyllä tää kauppiaskasettikin, mikä on täys pitkä. Kiitoksia todella paljon sinne Arsille Raaheen, koska tää oli mahtava yllätys, että mä sain tänkin sitten niin kun kauppiaskasettina. Ai, kyllä se on. Kyllä se kannatti kuulla. Ja Arsita tuli, tämäkin tuli samaan aikaan kauppiaskasettina, eli aseeton saalis. Tässähän nyt ei sinänsä ole mitään eroa siihen myyntikasettiin nähden, mutta kuitenkin niin kun, tämä oli semmoinen kasetti, mikä siis mä en löytänyt sitä. Silloin kun muistatte varmaan, kun oli Rutger Hauer live, niin mun piti tätä kasettia aseetonta saalista sinne, mutta niin kuin ei vaan löytynyt. Mä en tiedä, mihin se on hukkunut. Voi olla, että mä oon vienyt sen pois epähuomissa tai jotain. Oli se kyllä huonossa kunnossakin se kasetti, mutta tää oli hyvässä kunnossa. Ja tässä on aivan mahtava leffa kyllä, jos et ole nähnyt. Ja jos tykkäätte Ice-T:stä, Rutger Hauerista, Charles S. Duttonista, John C. McKinleystä, Gary Buseysta ja F. Murray Abrahamista, niin tässä on kyllä kunnon äijäilyfilmi teille kyllä. Ja tässä ei tainnut olla muistaakseni yhtään naisnäyttelijä, paitsi ehkä siinä alussa oli. Mutta niin kuin kun mennään metsään, niin sitten ei paljon naisia näy eikä kuulu. Joo, semmonen leffa on Aseeton saalis, että äijä filmi kyllä, että se, sitä suosittelen ehdottomasti. Voi vittu, no juu. Ja sitten tässä on kans kauppiaskasetti jälleen, Amerikan Cyborg. Mutta vaikka toisin oli luulo, niin tää Amerikan Cyborgin kauppiaskasetti, niin tää on ihan yhtä lailla leikattu kuin se myyntikasetti. Ja tää on kyllä tosi paljon saksittu, tää Amerikan Cyborg. Siis tää suomalainen videokasetti. Siis niin kun mä en tajua, mikä helvetin vimma niillä on ollut leikata tätä, kun ei tää nyt niin väkivaltainen elokuva. On siinä vähän verta ja vähän hakataan kyllä, mutta niin kun, ei nyt mitään kyllä niin kun, mitään älyttömän merkittävää. Että, niin kun, että kyllä se on niin kun se sensuuri on ollut ihme juttu. Mutta niin kun, esimerkiksi tässä Hellboundin DVD:llä, tässä on traileri tällä Scanboxin DVD:llä tästä American Cyborgista, ja sitä todennäköisesti ei ole julkaistu tässä Men of Action-sarjassa, mutta niin kun jos joku on nähnyt semmoisen ikinä, niin pistäkää nyt ihmeessä jumalauta viestiä, koska tää on semmoinen ikuinen debaatti niin kun videomiesten keskuudessa, että onko American Cyborg tappajarobotti julkaistu DVD:llä Skandinaaviassa vai ei. Todennäköisesti ei, koska kukaan ei sitä ikinä nähnyt. Mutta niin kuin, se olisi kyllä mielenkiintoista tietää, että minkähän helvetin takia ne on pistänyt sen trailerin sitten siihen DVD:lle, saatana. Joo. Ja sitten hei, mulla on Chuck Norrisin Hitman, mutta tämä onkin ihan eri Hitman. Kattokaa nyt, Chuck Norris ja sitten joku Eddie Gibrian.
on tässä Hitmanissa, että niinku, mitäs helvetti, mistäs helvetistä tää nyt on? Mikäs helvetin asia tää nyt on sitten, että minkä vitun takia niinku, Suomessa on julkaistu 2 Hitmania, jossa kummassakin on nimeltä päähenkilö, tai siis näyttelee Chuck Norris. Että tää on ilmeisesti joku, tää on niinku Hitman Bound by Honor TV-sarjan jakso tää, tai joku pilotti tai joku tää Hitmani, mutta siis tää on ihan oikea Hitmani, ja mun mielestä näillä kahdella ei ole mitään tekemistä toistensa kanssa. Mä en ole itse asiassa ihan varma, onko mä tätä oikeeta Hitmania VHS:llä. Jos se on, niin se on varmaan jossain kellarissa, enkä mä sitä nyt löydä tähän hätään, mutta niinku... Mutta joo, sen mä tiedän, että tää Hitmani on kyllä varmasti paljon paskempi kuin tää oikea Hitmani. Mutta siinä oli kyllä tämän jakson Chuck Norrikset. Sitten meillä oli joku tämmönen Friday the 13th Part 5. Tääkin tuli Arsilta, eli hollantilainen kasetti. Ja kuten kuvasta näkyy, tässä on kysymyksessä perjantai 13. päivä osa 5. Eli toi Danny Steinmanni ohjaama. Ja pääosissa näyttelee ei kukaan edes... pääosissa ei ole Jason. Siis tarkoitan, että tässä ei Jason ja tässä on se copycatti. Tämä itse alkaa. Varmaan filmi... Tämän filmisarjan hauskin alkukohtaus on se, missä tämä suklaata mutustelevä pulskapoika saa kirveestä, niin se on hieno kohtaus. Mutta joo, tosiaan niin harmi kyllä, että siis tämä on selvästi Esseltä video julkaisu, tämä Sick-video, Esseltä video ja tällaisena, ne olisi Suomessakin julkaistu, jos niitä olisi julkaistu. Eli siis niin kuin ensimmäinen Jason-elokuva, joka on virallisesti Suomessa julkaistu, taitaa olla Jason X. Eli se tuli vasta DVD-dä sitten niin kuin vasta 2000-luvun puolivälissä, vai koska nyt Jason X on tullutkaan. Mutta niin, kuin, niin kaltoin on Suomen elokuvatarkastuselimet kohdelleet Jasonia. Ja siis ihan varmaan näitä olisi voinut, siis nämä olisi ollut leikattuja, mutta ihan varmasti olisi voinut kyllä niin kuin tuoda Suomeen näitä Friday the 13th elokuvia, koska kyllähän meille tuotiin Nightmare on Elm Streetit, ja tämä ei näy nyt sillä sillain sen pahempia, mutta jostain syystä ne ei vaan tuotu, että siis niin kuin, eihän se ole mun mielestä niin kuin ykkönen ja kakkonen taitaa olla vaan niin kuin tarkastettu oikeasti Suomessa siihen aikaan, että kun ne on tullut. Ja sitten kolmasta ja siitä eteenpäin ei edes viitti tuoda tänne, että niin kuin se on varmaan niin kuin ollut sieltä, no okei, että tämä momentum on mennyt jo, että, niin kuin, että Suomessa ei kukaan tiedä, että mitä nämä tämmöiset Friday the 13th filmit on, niin ei jaksa näitä tuoda. Ja siinä sitten jäimme paitsi niin kuin todella niin kuin kulttuurihistoriallisesti merkittävistä leffoista, totta piru vie. Joo, sitten hei, Rutgeri Haueria. Tää tuli Huutonetistä, jos se väärin muista. Jälleen kerran Rutgeri Haueri. Mä olin vähän pettynyt, mä olin tää joku kyborgifilmi, koska selvästi tässä kannessa toi vähän näyttää siltä, että kuvassa... Jos sitä katsoo valokuvaa, että niin kuin se näyttää sieltä Rutger Hauerosta tuommoinen robottityyppi, vähän niin kuin Blade Runner, tai sitten mikä se oli, Omega Doom-tapaan, mutta ilmeisesti tässä ei taida olla mitään robottia tässä filmissä, mutta onhan tässä, niin kuin, tässä on tosi kovat näyttelijät. Rutger Hauer, Powers Booth, Kathleen Turner, että niin kuin tässä on, and Donald Pleasance, ja Philippe Moran ohjaan. Tää on pakko olla hyvä. Vittu, mä katon tän saatana. 84 vuotta. Ui, persereikä kyllä varmasti. Persereikä, että on varmasti kyllä niin kuin persereijän kova leffa kyllä. Luotaas vähän. Raju erämään seikkailu, jonka pääosassa on 3 Hollywoodin uutta kuumaa nimeä. Rutger Hauer tuttu elokuvasta Lady Hawk, Kathleen Turner, jonka läpimurto elokuva oli Vihreän timantin metsästys, ja Powers Booth elokuvasta Smaragdin metsä. Joo. No joo, joku tämmönen syväjokityyppinen filmi tää on sitten ilmeisesti, joo, mutta niinku, joo, tää täytyy kyllä ehdottomasti katsella, koska niinku Rutger Hauer is the best ja Powers Booth is the fucking second best. Yes. Ja sitten ennen supersäkkiä, mulla on tässä todella maukas herkkupala teille kaikille. Tästä mä tein muuten englanninkielisenkin videon jo.
ja se tulee sitten joskus tuossa jossain, kun mä kerkeen tämän tekemään. Mutta mä puhun nyt tämmöistä filmistä, jonka nimi on Action USA. Action USA, ai perkele, tää oli hyvä, tää oli ihan sika hyvä. Mun oli pakko heti katsoa, kun tää tuli postista. Mä tilasin tuolta harvinaisten leffojen myyntipalstalta heti, kun joku pisti ilmoituksen. Mä olin heti, että okei, mä maksan 20 tästä postikuluina. Ja sä sanoit, ok. No vittu, tämähän sopii, koska niinku tätä ei oo, kyllä mä en oo ikinä tätä nähnyt missään myynnissä. Tää featuroitiin tossa, te tiedätte, toi Red Letter Median Best of the Worstissa. Niin siinä featuroitiin tää leffa, ja kyllä nämä jätkät nauro siinä, ja niin nauroin minäkin, kun mä katsoin. Tämä on siis todella niin kuin mielenvikainen tämmöinen niin kuin B-luokan action-filmi, missä ei kyllä puutu stuntteja ja räjähdyksiä kyllä. Ja väkivaltaa kyllä. Ja siis tämä on täysin käsittämätöntä, minkä takia Showtime on julkaissut tai leikannut ihan sikana jotain niin kuin Häkki, The Gage, missä on Lou Ferrigno ja Red Brown. No sitä leikannut ihan sikana, tai Bloodsporttia. Ja The Hiddeniä, mutta sitten niin kuin tämmönen filmi Action USA menee täysin niin kuin, tehkö, under radar, tiedätkö, että niin kuin, tässä on aivan varmasti ihan yhtä väkivaltaisia kohtauksia kuin vaikka niin kuin The Gageissa kyllä. Okei, tässä ei nyt ehkä niin paljon esimerkiksi niin kuin tappeluväkivaltaa kuin Bloodsportissa, mutta anyways, pointti on se, että niin kuin, tämä on todella väkivaltainen elokuva, niin minkä takia tämä on niin kuin päässyt läpi leikkaamattomana ja sitten nämä muut on? No, siinä kun sanottu, niin siis ei sensuurissa ole mitään semmoista niin kuin johdonmukaista logiikkaa, mitä voisi niin kuin täysin vilpittömästä seurata, mutta sen mä sanon, että tää on hyvä leffa, tää kannattaa ehdottomasti katsoa, tässä on mielipuolista actionia, ja tosiaan niin kuin William Falcon, Netti Smith ja Cameron Mitchell myös, laatu B-filmi äijät on tässä mukana, että niin kuin tässä kelläkään ei pitäisi olla mitään syytä jättää Action USA väli, paitsi ehkä se, että tätä ei löydy mistään, mutta niin kuin tässä se on. Ja muistakaa sitten, mä pistän sitä kyllä vielä erikseen ilmoitusta, mutta heti kun tulee toi englanninkielinen video tästä, niin mä pistän linkkiä siitä, jes. Supersäkissä tänään Super Flying Man vastaan vihollinen numero 1. Oi, sateenkaarta siis. Se on aina, kun on sateenkaarta, niin kyllä mä tästä lähtien aina pistän vittu kaikki sateenkaaret. Ne on tulee olemaan supersäkkisettiä, koska tässä on mun mielestä yksi, no ainakin mulle oli semmonen niin kuin mielenkiintoisin sateenkaari leffa, mikä piti saada. Ja siis se oli niin mielenkiintoinen, että mulla on tässä Nordicin ei-sateenkaari julkaisu, tämä on se myöhempi julkaisu. Ja näissä on kyseessä, sisältöhän on näissä ihan sama. Kasetti ja, mitä tässä lukee, kasetti vapaasti levitettävissä yksityiseen kotikäyttöön. Eli tämä on näköjään myyty tämä versio, tämä ei-sateenkaari. Ja siis täällä on ihan samanlainen etiketti kuin tässä ei-rainbowssa. Elikkä huomaatte, niin samanlaista on. Joku sika ei ole kelannut tätä alkuun tätä kasettia. Aikamoista sikaa. Se sika varmaan löytyy tästä vasemmanpuolisesta ruudusta, kyllä. Tässä on näköjään viesti Terolta. Hyvä kuva, kuntotarkastettu kuvakelauksella JVC-nauhurilla 3.4.2018. Nauho kuitenkin liian lyhyt ja leffa loppuu kesken lopputekstin. Joo, niin taisi muuten ollakin, joo. Sen takia tämä sika ei ole vissiin. Minä siis en ole kelannut sitä, mä oon varmaan ottanut sen suoraan pois. Mutta tässä nauha on tarpeeksi pitkä kyllä, joten saatiin lopputekstikin tästä hienosta elokuvasta täysin talteen. Joo, ja mä kattelin tän leffa ihan oikeesti. Mä kattoin tän ja no, ei tää kauhean hyvä ollut, täytyy kyllä sanoa. Mun täytyy kyllä ihan suoraan sanoa, että tää leffa ei oo ehkä sen verran sen arvoinen, mitä mä oon tähän rahaa pistänyt elämässäni. Ja se on paljon se, että niin kun mä en kehtaa semmoista edes julkisesti sanoa, koska niin kun, siis ihan oikeesti, niin kun, siis, ei vittu, ihan. Niin kun, siis tässä on juonena se, että tämmönen intiaaniäijä käy heittelemässä valkoihosia 30-vuotiaita miehiä Lontoossa ikkunoista ulos, jotta nähdäkseen, että pystyvätkö he lentämään.
semmoisia, anteeksi, valkoisia lääkäreitä, joiden vanhemmat ovat kuolleet lentokoneonnettomuudessa. No, niitä tuntuu yllättävän paljon löytyvän Lontoosta, kyllä. No, sehän sitten pääsee sitten, se saa selville sitten, että tämä meidän päähenkilö on sitten tämä supersankari, joka osaa lentää, eli Super Flying Man. Ja siinä, tämä on siis niin kuin tämmöinen supersankarielokuva. Jostain syystä tämmöinen Donald Pleasantsen johtama tai esittämä pahis, niin sitten löytää tämmöisen salaisen aseen, jolla voi voittaa Super Flying Manin. Se oli joku tämmöinen, ja Donald Pleasantsen haluaa tällä laitteella, jolla pystyy kontrolloimaan ihmisten mielinen, pystyy vallottamaan koko maailman, mutta Super Flying Manin on sitten estettävä tämä, ja tästä tulee semmoista erittäin huonotasosta italialaista koko perheen toimintaa kyllä koko rahan edestä, että niin kun jos semmoista tykkää katsoa, niin tässä on sitä kyllä niin kun todella paljon. Mutta täytyy sanoa, että mä en, se on just semmoista vittu Terence Hill, Bud Spencer, hypitään tälleen. Ja täytyy sanoa, että tässä oli niin kun äärimmäisen heikot erikoistehosteet, kun lennellään ympäriinsä, niin mä voisin joskus tehdä tästä niin kuin englanniksi sitten niin kuin ehkä vielä tarkemman arvion, mutta niin kuin Super Flying Man, vihollinen numero yksi, niin tässä se on kyllä. Mutta jännästi tässä on muuten vedetty tämän mustaviivat on mainostekstin yli, mutta tässä toisessa on Super Flying Man vastaan vihollinen numero yksi on kirjoitettu tohon, että niin kuin se on niin kuin ehkä jännittävintä, mitä tässä leffassa on, mutta niin kuin, joo, vaikka mä puhun paskaa, niin täytyy kyllä sanoa, että Super Flying Mania ei mun tietääkseni löydy kyllä mistään niin kuin DVD-julkaisuna tai niin kuin toi ei löydy DVD:nä tai no ehkä voi löytyä bootleginä, mutta ei varsinkaan löydy kyllä Blu-ray-levynä, että niin kuin, tää on jäänyt sanotteeksi aika obskuuriksi filmiksi ja mä en kyllä yhtään niin kuin, en yhtään ihmettele, että miksi. Semmonen on Super Flying vastaan vihollinen numero yksi. Ja hei, katsotaanpa sitten vähän katsojapalautetta. No niin, eli mä ajattelin tästä lähtien näissä ohjelmien perässä sitten tehdä pienen tämmöisen katsojapalautteen lueskeluhetken. Ja katsotaan ensin, mitäs tässä on saanut. Otetaan muutama vaan tässä. Tää on ollut aika pitkä video kyllä. Mä vähän luulen, että seuraavista videoista ihan tuu näin pitkiä, mutta niin kuin tässä oli paljon matskua, joten antaa mennä. Jyrki Rautio, moi moi! Jyrki Rautio tuolta noin Raahesta sanoo. Remosta olisi ollut ihana nähdä pikku klippi. Pentuna pyörit silmät päässä, kun vetten päällä käveltiin. Ja vaikka vuosi on takana, viimeksi Remoon on katsonut, niin luulen, että pikkupojan into ja ihailu nousisi taas pinta. Tämä on mahtava elokuva. Kiitos Vilho von VHS, että otit tämän jaksoasi mukaan. No, piru vieköön. Täytyisikö mun pistää klippi? Siis, mulla on ongelma se, että mä en ole itse katsonut sitä. Niin kun, mä oon nähnyt sen varmaan viimeksi niin kun joskus 90-luvulla, kun se on tullut MTV3:lta. Mä en muista sitä leffasta kyllä oikein yhtään mitään, mutta niin kuin, mä pistän sen joku toinen kerta, pistän jonkun klipin. Tää on ollut tosi pitkä video nyt, mutta niin kuin, otetaan tämä toive huomioon. Kiitos kommentistasi, Jyrki. Tietokoneinen puhekomennot on nykyään yleistynyt hurjasti. Itse ei tule käytetty. Google Homeboxilla voi kysellä käsittääkseni myös kysymyksiä. Skifi on osittain jo täällä. Tamari Pamarin sanoi näin 3 päivää sitten. No se on ihan totta. Mä en oikein tykästynyt näihin äänikomentoihin. Mutta siis, niin kuin, mä tarkoitin siinä niin kuin semmoista, että niin kuin, tiiäksä, mä voisin tällain puhua niin kuin vaikka video. Ja sitten mä voisin sanoa, hei muuten tietokone, hei pistäkö TV:den kiehu ja avaa jääkaapin ovi. Niin sitten sen ymmärtäisi, että niin kuin, ahaa, nyt se puhuu mulle. Niin kuin, semmoista mun tietääkseni ei voi vielä tehdä. Ja niin kuin siis jos mä puhuisin tällä, että okei, no se tietokone on ihan perseestä, niin se ymmärtää se, että okei, mä en nyt antanut sille komentoa, vaan niin kuin se ymmärtää, koska häntä puhutellaan, niin kuin ihminen tajuaa. Joo. Diju mies, jumalation, mitä tykitystä tää Raahen reissu. No vittu, on ihan samaa mieltä, se oli kovaa kamaa kyllä. VHS-mies sanoo mahtavaa, Renegade VHS, oliko siellä Renegade VHS, mä en edes muista.
Melody Maniac sanoo, oikein hyvältä näytti tämä uusi videosäkki. Jatka samaan malliin, Remo on kova, ja eikös perustunut kirjasarjaan. Muistaakseni pokkareita julkaistiin Suomessakin iso kasa. Scared to Death-leffan kansi on todellakin upea, ja tuo löytyy omastakin hyllystä. Muistan, kun tenavana kasettia ihaltaen paikallisella sellillä. Hauskin Ghoulies-filmi on se kolmas osa. No, vittu joo, siinä tuli paljon asiaa, mutta joo, ilmeisesti Remo haluaa niin kuin ihmiset, että mä enemmänkin käsittelen tässä, ja joo, varmaan tämä hyvin sopisi kuvaan, että se on perustunut tämmöisiin kioskipokkareihin. Ja Scared to Deathissä, kyllä totta vie, on hyvä, hyvä kansi kyllä. Joo, ja hyvä, jos se sulta löytyy hyllystä. Ja hauskin Ghoulies-filmi on se kolmas osa. No miten siinä tapahtuu? Mä en ole varmaan kyllä nähnyt niin kuin Ghoulies-osa kolmosta, kyllä en todellakaan muista, että oli se. Joo. Ymmärrätte pointin. Hei, laittakaa mulle sieltä niin kun katsojille tuonne kommenttiin. Mä lueskelen sieltä. Voi pistää kysymyksiä tai jotain muutakin absurdia hölinää, niin käydään niitä sitten tässä läpi joku tämmönen muutama minuutti aina tästä lopusta. Mutta joo, muistakaa tilata tämä kanava ja todellakin painaa sitä hälytyskellon kuvaa sinne tilausnapin vieressä, niin saatte aina ilmoituksen siitä, kun tulee uusi video. Ja muistakaa tosiaan, menkää sinne Videospaceen käymään siellä sivuilla ja perustakaa sinne, luokaa omat tunnarit sinne, niin voitte pistää näitä leffoja omaan listaan ja tehdä vaikka arvostelua, jos siltä tuntuu. Ja muutenkin antaa peukkuja sen semmoista. Siellä pystyy tekemään nykyään melkein mitä vaan, kyllä. Ja tosiaan, niin laittakaa videojakoa ja kaikkea semmoista, jos tykkäsitte. Ensi viikolla tosiaan vuorossa on se, että käydään jotain ehkä videohyllystä läpi, että mä en itsekään vielä tiedä, mitä ensi viikolla tapahtuu, mutta se on taattua, että jotain tulee tapahtumaan. Kiitoksia paljon katsojille, että jaksoitte tänne asti, ja nyt on aika levätä. Kiitos. Open up the cover. It's VHS or Betamax. Push it in and just relax. You're gonna watch it. Get ready to rewind it.